On taas kotikirkon kanavan aika ja minun nimeni on Panu Malkasilta ja tämä on Alajärven seurakunnan ohjelma. Tässä jaksossa meillä on vieraana Kirsti Joensuu, Jouni Jokitalo ja Alajärven seurakunnan kanttori Ismo Pitkänen. Ja siitä syystä, että Alajärvelle on tulossa 27.4. kello 19. Alajärven kirkkoon on kaunis synnyin maamme miesten ja poikien virsilauluilta, yhteislauluilta. Siitä syystä tässäkin ohjelmassa keskustellaan yhteislaulusta. Ja vaikka tuo ilta on nimeltään miesten ja poikien virsilauluilta, niin on pyydetty sanomaan, että kyllä sinne kaikki on tervetulleita, ketään ei ajeta pois. Ja todetaan vielä se, että tämä tilaisuus järjestetään yhteistyössä alueemme rauhanyhdistysten kanssa ja tuon yhteislaulutilaisuuden jälkeen iltapala rauhanyhdistyksellä. Mutta otetaan seuraavaksi ohjelmaan mukaan Kirsti Joensuu, Jouni Jokitalo ja Ismo Pitkänen. No niin, meillä on täällä Kirsti Joensuu, Ismo Pitkänen ja Jouni Jokitalo. Meillä on tulossa 27.4. yhteisalutilaisuus kirkossa. Niin miten tämä tilaisuus, miten tämä on lähtenyt, miten tämä on saanut alkunsa? Ismo. No joo, se varmaan lähti alkuunsa siitä, että kun tämän vuoden niin toimintasuunnitelmaa mietittiin siinä ryhmässä ja tämä nyt oli oikeastaan, oliko tämä peräti ensimmäinen toimintasuunnitelma niin tavallaan koko alueelle. Ja siellä mietittiin esimerkkinä semmoista asiaa, että miten näiden meidän eri seurakunta-alueiden välillä kehitettäisiin yhteistyötä ja mietittiin kuorojen vierailuja toisissaan paikoissa, eri kirkkoissa ja jossain yhteydessä sitten vaan tuli, kun minä itsekseni tätä mietiskelin ja saattoi olla, että minä kirkon lehteriltä huikkasin suntiolle Ari-Pekalle, että tämmöistä tässä murehdin ja sieltä tuli heti vastaus sieltä alakerrasta, että kuule, mites tämmöinen yhteislaulutilaisuus? Ja sitä jäin siinä sitten miettimään ja sitten meillä tulikin varmaan aika pian sen jälkeen niin toimintaryhmän palaveri ja siellä sitten taisin esittää ryhmäläisille, että miten olisi tämmöinen yhteislaulutilaisuus? Ja ehkä se siitä lähti sitten poikimaan. Mikä se rooli Kirstillä ja Jounilla tässä tilaisuudessa tulee olemaan? No mä oon ollut tuossa Alajärven seurakunnan, tällä Alajärven kirkon jumalanpalveluksia striimaamassa ja ajateltiin, että tämäkin lähetys olisi striimaamisen arvoinen, niin mulla on sitten Panu toivottavasti sun avustavana niin siinä semmoinen tehtävä, että striimaan sen sitten YouTubeen Alajärven kirkon kanavalle. Niin, sä aloitit suoraan aikanaan syvästä päästä, kun meillä oli kirkossa suviseurojen kirkkolaulutilaisuus ja se oli sun ensimmäinen striimaus ja varmaan tälläkin hetkellä niin katsotuin tilaisuus ja se oli hyvä hetki aloittaa striimaamaan. Ja saat apua. Jouni, mikä sun rooli on tässä? No joo, minä olen seurakunnan musiikkitoimintaryhmän puheenjohtaja ollut ja sitten jotenkin luontevasti sitten ollut tässä tämän illan järjestelyissä mukana. Sen verran täytyy ottaa tästä itsellekin, että kun tuo mietittiin tuota päivämäärää, niin sitten katsoin, että tuo kansallinen veteraanipäivä osuu lauantaille. Ja me oltiin jo vähän mietitty sitä, että voisiko tämä olla tämmöinen vähän isänmaallistyyppinen miesten ja poikien lauluilta, niin se jotenkin sopii siihen, että se on lauantai, jolloin ehkä mahdollisesti sitten ihmiset pääsee jotenkin paremmin sitten osallistumaan tähän tilaisuuteen. Ja sitten katsottiin, että siinä ei muuta ole ympärillä seurakunnan semmoista toimintaa, että se voitiin siihen ottaa. Mutta mä oon ollut tässä, me ollaan oikeastaan Ismon ja Turpela Arton kanssa sitten tätä tilaisuutta viety, suunniteltu ja virsiä valittu ja näin. Niin, Arto on siis Vimpelin alueen kanttoreita. Ja no mikä musiikillinen tausta teillä itsellä on, kun tämmöisessä yhteislaulutilaisuudessa olette mukana?
Tuo kuulostaa niin hienolta tuo kysymys, että mikä musiikillinen tausta, mutta mulla on semmoinen klassinen pianon soiton opiskelutausta, että silloin kun Alajärvelle perustettiin musiikkikoulu, niin mä oon sen ensimmäisiä oppilaita ja sitten myöhemmin opiskellut myös laulua. Ja sitten kun mun työpaikka on koulussa, niin mulla on siinä hieno tilaisuus laulaa aina lasten kanssa ja laulattaa lapsia. Ja se on ehkä mun niin kuin viime vuosien musiikillisista kokemuksista niin yksi semmoinen kaikkein niin kuin viehättävin, että kun lapset laulaa puhtaasti ja innoissaan, niin niitä hetkiä ei unoha. Ei varmasti, ei varmasti. Isma. Aloitapa vaikka lapsuudesta. No minä justiin mietin, että mistä kohti lapsuudesta sitä aloittaisi. Minä en oikein osaa sanoa. Minä jotenkin ajavun tälle alalle, missä nykyisin työskentelen. Ja Alajärvellä nyt on ollut sitten vuodesta 1996 lähtien kanttorina. Ja toki siinä oli aikaisemminkin jo jotain kanttorihommia tullut tehtyä ja opiskelut ja sen semmoiset. Mutta Ja kyllä se varmaan se tausta jollakin tavalla sieltä kotoa lähtee, että kerran isä oli kanttori, niin kyllä sieltä jonkunlaista kipinää tuli, vaikka jossain vaiheessa sitä piti vähän vastustellakin, mutta joka tapauksessa. Niin, silloin varmaan aika vahva vaikutus, että se ikään kuin kulkee suvussa se, että on tämmöistä perheessä musiikkiosaamista, niin herkästi lapsekin. No kyllähän se näin tietysti on, mutta kyllä siinä oli sitten omat vaikeutensakin, että esimerkiksi nyt jos isä alkoi antamaan jotakin opetusta tai soittotuntia pitämään, niin kyllähän sitä kapinoja eikä sitä viittinyt tehdä. Että kyllä se parempi se opetus sitten kuitenkin joka tapauksessa on ihan vieraan kanssa kuin lähisukulaisen kanssa. Oliko ajatus, että minusta ei koskaan kanttoria tullut? Kyllä oli yhdessä vaiheessa vahvasti se ajatus. Jumalalla oli toiset suunnitelmat. Jouni. Niin, minkälainen musiikillinen tausta? Kai se jotakin verenperintöä on. Äitini on sanonut, että mä oon ollut jotakin yksivuotias vähän reilu, kun mä oon pinnashängyssä ensimmäiset lauluni laulanut, joskin ilman konsonantteja, jotenkin yrittänyt vokaaleilla sanoja muotoilla, mutta sävel on mennyt aivan oikein ja sanatkin vähän hakenut sitä oikeaa. Et sieltä se on oikeastaan itsellä lähtenyt. Lapsuuden perheessä musisoitiin paljon, meillä laulettiin ja soitettiin. Ja mä oon esimerkiksi itse, kun oon aina tykännyt laulaa, niin sitten on monet koulun joulujuhlat ja itsenäisyyspäivän juhlat ja muut, niin minähän se sitten aina oli jokaisella lauloin. Ja tiernapojat ja muut on käyty ja sillä tavalla on ollut se musiikki aina osa elämääni. Sitten niin kuin omassa perheessäni, että mun vaimo on kanttorin tytär ja myös hänen perheessä musiikki on ollut olennainen osa elämää, niin on ehkä luontevaa sitten, että meidänkin perheessämme musisoidaan. Ja se musisointi on meilläkin ehkä enemmän semmoista spontaania musisointia kuin että olisi mitenkään tavoitteellista. Toisilla se on vähän lapsilla vähän tavoitteellisempaa, toisilla ei niinkään, mutta me ollaan sillä tavalla ajateltu, että samalla tavalla kun me ollaan saatu sitä lapsena harrastaa, niin meilläkin saa sitten piano saa soida kyllä. Että harvoja hetkiä on, että milloin sanotaan, että nyt piano kiinni. Ja sitten on vanhemmalla iällä sitten on ihan vähän tavoitteellisemminkin, että yksinlaulu on se, klassinen yksinlaulu on se ikään kuin minun laji. Ja sitä olen sitten harjoittanut ja koitan siinä harjoituttaa itseäni yhä. No, tämä järjestetään yhteistyössä, tämä yhteislaulutilaisuus alueen rauhanyhdistysten kanssa, niin rauhanyhdistyksellä on vahvaa yhteislaulukulttuuria. Itsekin sain olla siellä Suviseurojen kirkkolaulutilaisuudessa ja olihan se nyt tajuttoman komeeta, oli ilo olla siellä mukana Kirstin kanssa striimaamassa, niin mitä ajatuksia teillä on tästä vahvasta yhteislaulukulttuurista? No kyllä vanhoillisessa lestarilaisessa kristillisyydessä niin yhdessä laulaminen on aina ollut tavattoman tärkeää.
se laulu on ollut mukana niin kuin iloissa ja suruissa, kaikenlaisissa elämän vaiheissa ja elämän tapahtumissa. Ja useat ihmiset osaa paljon Sionin lauluja ja virsiä myös ulkomuistista. Näin ollen se laulu voi niin kuin syntyä tuosta noin vaan, ei tarvita kirjaa. No nykyisin on sitten tietenkin kännykässäkin virsiä. Virsien sanoja ja sovelluksia ja muuta. Mutta oikeastaan niin kuin vanhoillislestadiolaista kristillisyyttä ilman yhteislaulua niin ei voisi niin kuin kuvitella. Et sillä on tärkeä rooli ja nuoria kannustetaan myös opiskelemaan musiikkia, että ne voisi sitten seuroissa säästellä ja Raustuksella lauletaan päiväkerhoissa ja raamattuluokissa ja seuroissa ja oikeastaan niin kuin kaikissa kokoontumisissa aina lauletaan. Ja jotenkin se niin kuin laulujen sanat niin yhdistettynä niihin tuttuihin sävelmiin, niin ne jollain tavalla niin kuin kertoo sitä niin keskeisellä tavalla siitä, sitä kristillisyyden sanomaa, että ne laulut sanoineen niin on niin kuin tiivistelmä siitä, miten me uskomme. Ja sitten kuvaavaa on, että miten merkitykselliseksi ne tulee ne laulut, että kun sitten Sionin laulukirjaakin on vuosien saatossa aina välillä uudistettu ja semmoisia vähemmän laulettuja ja on jätetty pois semmoisia lauluja ja sitten on tullut uusia ja vanhoja on muokattu, niin etenkin tämä vanhojen muokkaaminen on kyllä ollut niin kuin kohannut kritiikkiä, kun ihmiset on oppinut ne tietyllä tavalla, sitten kun niitä sanoja on vähän muutettu, ja, niin sitten ihan niin kuin vaikea sitten oppia muistamaan enää sitä uutta sanotusta, eli se, siitäkin voi niin kuin päätellä sen, että ne on hirveän merkityksellisiä, että jos sä oot oppinut päiväkerhossa jonkun laulun näin ja aina laulannut sitä näin, niin sitten kun se muutetaan vähän toisenlaiseksi, niin sitten se tuntuu niin kuin pitkään vieraalle. Kyllä, ja Ismokin varmaan työssään huomaa sen, että kun käy esimerkiksi vanhuksia laulattamassa vanhainkodeilla, niin muuten saattaa olla muisti mennyt, mutta sitten kun ruvetaan laulamaan, niin kyllä. Ne sanat muistuu kirkkaasti mieleen ja isä meidän rukoukset ja muut, mitä on paljon nuoruudessaan laulanut ja lausunut. Joo, vaikka ihminen ei pysty enää millään muulla tavalla tuomaan itsensä esille, niin ja joku toivoo jonkun virren ja tämä vanhus lähtee sinne suoralta kätä vaan heti laulamaan ja muistaa sanat loppuun asti ihan ulkoa. Vaikka muuten ei saa mitään kontaktia kyseiseen henkilöön. Kyllä se on tavallaan aika ihme asia, että miten se musiikin voima, että se tavallaan musiikki murtaa. Jotenkin en tiedä, miten tuonne ihmisen päänuppiin aivokuorien sieltä läpi. Se murtaa sinne ne syvälle jonnekin, se aukaisee jotakin siellä. Ja kyllähän muuten meidän joskus on jotain tutkimustakin tehty, tai en mä muista, olikohan se Lutteri vai kuka se nyt oli, mutta sanoi sitä niin kuin musiikin merkityksestä tai laulamisesta, että se on tavallaan niin kuin yhtä aikaa, siinä on kaksi elementtiä, että se, tietenkin se musiikki ja sitten sanoma, mutta se musiikin tehtävä siinä on tavallaan niin kuin avata sitä sanoman polkua jonnekin tuonne sisälle, sillä tavalla viestiä sitä sanomaan paremmin eteenpäin. Eli on tavallaan, niin jos ajatellaan vaikka esimerkiksi rukousta, niin laulettu rukous on tavallaan kaksinkertaista rukousta silloin. Kyllä, todellakin. No, sillä on varmaan myös yhteisöön lujittava vaikutus, että lauletaan yhdessä. Kyllähän se yhteislaulu, niin kyllähän se on semmoista yhteisöä lujittavaa ja yhdessä oloa ja tavallaan se tuo mukaan turvallisuutta ja pysyvyyttä ja kaikkia tämmöisiä ajatuksia näin niin yhtäkkiä tulee mieleen. Joo, ja onhan sillä ihan tutkitustikin yhdessä laulamisella, niin sillä on tämmöistä niin kuin yhteisöllisyyden ja vahvistamista, mutta myöskin tämmöistä niin kuin osallisuuden tunnetta
kun siinä lauletaan ihan samoja asioita, mutta jokainen sillä tavallaan, mikä se oma mielentila sillä hetkellä on, niin ikään kuin jos joku on, lauletaan vaikka jotakin virttä tai laulua, mikä on vaikka tämmöinen rukousmuotoinen ja sitten vaikka nyt joku laulajista, se kovin hänelle niin kuin uppoaa se laulun sanoma ja sitten kun hän kokee, että siinä on ihmisiä, jotka ikään kuin rukoilee hänen kanssaan, kun laulaa sitä samaa laulua, niin voihan sen tälläkin tavalla ajatella, että jokainen meistä ymmärtää, että sillä on niin kuin siinäkin mielessä semmoinen lujittava ja vahvistava vaikutus, että se yhteisö nyt minun kanssa siinä yhdessä tätä laulua tai rukousta laulaa. Mä oon joskus ihan tuohon samaan liittyen, niin mä oon joskus lukenut jostain tutkimuksesta, että miten yhdessä laulaminen ja tämmöinen kuorolaulu niin on yksi hyvinvointia, ihmisten hyvinvointia lisäävä harraste. Ja esimerkiksi tuolla ruotsinkielisellä rannikolla on paljon kuoroja ja siellähän tunnetusti ihmiset ovat niin kuin tutkimusten mukaan onnellisempia. Sitten mulle tulee mieleen, että miten musiikki juhlistaa tilanteita ja tilaisuuksia, että siihen kuitenkin liittyy jotenkin semmoisia elementtejä, kun se on niin kuin monikanavaista, että se ei ole vain järjen asia, vaan se liittyy myös vahvasti niin kuin tunteisiin, niin juhlava musiikki juhlistaa ja voisi ajatella, että tommosia kirkollisia toimituksiakin ilman musiikkia, niin ne olisi paljon vaisumpia. Että tärkeä rooli on musiikilla. Tähän kommenttiin on hyvä tältä päivältä lopettaa. Jatketaan keskustelua tästä yhteislauluteemasta ensi viikon Kotikirkon kanavaohjelmassa. Keskustelemassa oli siis Kirsti Joensuu, Jouni Jokitalo ja Ismo Pitkänen. Ja tämä keskustelu liittyy siihen, että Alajärven kirkossa on tulossa 27.4. kello 19. On kaunis synnyin maamme miesten ja poikien virsilauluilta, joka järjestetään yhteistyössä alueemme rauhan yhdistysten kanssa. Ja tuon yhteislaulutilaisuuden jälkeen iltapala järjestetään rauhan yhdistyksellä. Ja pyydettiin myöskin sanomaan, että vaikka kyseessä on miesten ja poikien virsilauluilta, niin ketään sieltä ei ajeta pois. Eli kaikki on sinne tervetulleita. Ja todettakoon vielä se, että sunnuntaina 28.4. kello 17. Alajärven kirkossa järjestetään taas majataloilta. Liturgina kirkkoherra Ilkka Lehto, saarnaamassa pastori Ilkka Rytilahti, musiikissa ylistysryhmä Soihtu. Ja siellä on ehtoollinen, todistuspuheita ja siellä järjestetään rukouspalvelua ja lopuksi kirkkokaffeet. Eli tervetuloa myös sinne. Mutta tällainen oli tämänkertainen Kotikirkon kanava, joka on Alajärven seurakunnan ohjelma. Minun nimeni on Panu Malkasilta. Palataan asiaan taas ensi viikon torstaina kello 17 täällä Järviradiossa ja kello 18 voit kuunnella tämänkin ohjelman puheosuudet Alajärven seurakunnan YouTube-kanavalta. Ja tämä siis, jos luoja suo. Voisin lausua tähän loppuun Herran siunauksen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Sen pitemmittä puhetta. Moikka.